Moikka! Kiva nähdä teitä! Onko teillä ollut hyvä viikko? Mulla on ainakin ollut aika kiva viikko. Mun nimeni on Milka ja mä oon täällä tänään teidän kanssa Skidijumiksessa. Ja musta on ihan tosi kivaa, että sä ja oot täällä paikalla. Sä voit huutaa, jos sulla on vielä siellä viereisessä huoneessa sisko taikka veli, niin pyydän nekin mukaan katsomaan. Tiedättekö, meillä on tänään yksi semmonen tosi erityinen aihe, mitä me käydään läpi. Ja sen takia mä en teekään tässä alussa mitään sen kummempia juttuja, vaan me saadaan nyt ihan ekana mennä kurkkaamaan, että minkälainenhan haaste meillä tänään on. No, tervetuloa haasteen pariin. Nyt sä tarvit sieltä kotoa sun kaveri, iskä, äiti, veikan tai siskon. Ja sä haet nyt haasteen kaverin sillan, että asento on tämmönen ja pelin nimi on läpsy. Elikkä tiukka ote ja sitten tämmönen etäisyys kummallakin. Ja Joel on tässä mun kaverina. Sitten nilkat yhteen. Ja pelin voittaa se, joka saa läpsyllä toisen horjautettua. Erä yksi. Alkaa. Nyt! Joel, voit. Mun pakko ottaa toinen. Ei ole kohta voittajani. Elikkä läpsy. Moi. Tiettäks, me ajateltiin tänään jutella teidän kanssa vähän rukouksesta. Ja me ollaan Annan kanssa ajateltu, että me tehdään vähän samalla, kun me kerrotaan teille. Ja jos sä haluut, niin sä voit itekin tehdä tässä yhdessä meidän kanssa. Ja sä tarvit siihen sakset. Ihan minkä värisen paperin vaan. Ja sitten kyniä. Lyykyniä, tusseja. Minkälaisia kyniä vaan. Ja ihan ekana sä voit ottaa siitä sen paperin sun käyttöön. Kumma haluat? Keltaisen. Olepa hyvä. Kiitos. Ja sit sä laitat sun käden siihen paperin päälle. Ja mitä sit Anna tehdään? Sitten sä lähdet piirtää sun käden ääriviivoja. Piirrät ääriviivat ja sen jälkeen vuorossa on leikkaaminen. Okei, siis mä vaan piirrän mun käden ääriviivat tähän paperille. Joo, ei sen kummallisempaa. Nyt on varovainen siinä, kun piirrät, että et piirrä ihan sormilles. Mut tiettäks, me tehdään tätä sen takia tätä kättä, että me ajateltiin laittaa tähän rukousaiheita. Ja rukous onkin sellainen veikeä juttu, että se on sellaista, että rukouksessa me jutellaan Jumalalle. Nyt sä voit leikata tän sit, kun sä oot piirtänyt. Ja mä en tiedä susta, Anna, mutta mä tykkään rukoilla sekä aamuisin että iltaisin. Mutta mä rukoilen kyllä myös keskellä päivää. Mun mielestä rukouksessa ihan tosi hieno juttu on se, että sä voit rukoilla ihan milloin vaan. Vaikka sä heräisit yöllä painajaiseen, niin Jumala kuulee sua silloinkin. Niin. Jumala on sellainen taivaan iskä, joka kuulee meitä aina ja on meidän kanssa koko ajan. Ja Jumala oikeastaan tykkää tosi paljon siitä, kun me rukoillaan, ja se on tosi kiva juttu. Koska Jumala haluaa tietää, mitä meille kuuluu. Ja sen takia just me voidaan koska vaan, ihan mihin kellon aikaan, mutta myös ihan missä vaan. Ei ole väliä, onko sä saunassa, tai koulussa, tai metsässä, tai laivassa. Ihan missä vaan, niin sä voit rukoilla. Koska Jumala on aina kuulolla. Ja Jumala kuulee kaikkialta. Sitten Milka, tiesitkö, että ei voi olla liian pieni rukoilee? Niin, ei voikaan. Jumala kuulee kaiken ikäisten rukoukset. Niin, ja kaikki meidän rukoukset on ihan yhtä arvokkaita. Meidän ei tarvi rukoilla vaan semmosia isoja juttuja, vaan me voidaan rukoilla ihan mitä vaan. Ja Jumala kyllä kuulee ne. Ja Jumala haluaa vielä kaiken lisäksi vastata meidän rukouksiin. Ja meillä onkin tässä kaksi tällaista väriä. Ja Jumala tai voi vastata meidän rukouksiin vähän silleen kuin aika usein sanotaan, että kuin liikennevalot. Mitäs se vihreä voisi kertoa? Vihreä tarkoittaa sitä, että joo, kyllä,
että mä vastaan sun rukoukseen. Ja jos mä vaikka rukoilen, että mä en näe painajaisia, niin sitten, että okei, että tehdään niin, että sulle on tänä yönä hyviä unia. Niin. Ja se on tosi kiva juttu. Mulla on tää keltainen, ja tää keltainen tarkoittaa sitä, että oota vähän aikaa, että ei ihan vielä. Et vaikka mä rukoilisin tänään, että mä saisin koiran pennun, niin mä en välttämättä saa sitä silloin. Vaan voi olla, että mä joudun odottelemaan sitä vähän aikaa. Tai jos mä toivon, että mä kasvaisin tosi isoksi, niin, ja rukoilen sitä, niin kyllä mun sitäkin varmaan tarvii vähän aikaa odottaa. Sitten on vielä sellainen väri kuin punainen. Ja silloin Jumala on sitä mieltä, että ei välttämättä ole Jumalan suunnitelman mukainen rukous. Niin, ja Jumalalla on silloin jotain vielä parempaa meille varattuna. Ja mulla on käynyt tosi monta kertaa silleen, että mä oon rukoillut jotain, ja sitten mä en oo saanutkaan sitä, mutta mä oon saanut jotain vielä parempaa. Okei, nyt me tiedetään, että me voidaan rukoilla, ja me voidaan rukoilla mitä vaan, ja meillä on tää käsi valmiina, ja tähän sä voit jokaisen sormen kohdalle kirjoittaa tai piirtää, jos sä tarvit aikuisen apua, niin pyydä aikuiselta apua, niin sellaisia rukousaiheita. Mutta sä voit myös tehdä kiitosaiheita, koska meillä on tosi paljon, mistä me voidaan kiittääkin Jumalaa. Mä ainakin kirjoitan tänne, että perhe, koska mä oon tosi kiitollinen mun omasta perheestä. Mulla on sellainen ystävä kuin Jamile, niin mä haluan rukoilla hänen puolesta. Ja mä haluan rukoilla sen puolesta, että mä osaisin olla kaikille mun ystäville tosi hyvä ystävä. Mä rukoilen sitä, että kesällä paistais aurinko. Oi, toi on kyllä hyvä. Mä rukoilen kyllä kanssa ihania ilmoja. Ja sit mä haluan kiittää taivaaniskää siitä, että mä oon terve. Se oli tosi hyvä. Mäkin laitan sen. Noin. Oho, multa puuttuu vielä yksi. Mä laitan tähän mun yhden ystävän nimen sitten kanssa. Noin. Tässä on meidän rukousaiheet, ja sullakin on nyt siellä omat sellaiset rukousaiheet, ja sä voit yhdessä meidän kanssa, ja vaikka sit illalla äiti ja iskän kanssa rukoilla. Ja tieks mitä? Sä voit luottaa siihen, että taivaan isä kuulee ne meidän rukoukset. Haluutsä Anna rukoilla tähän loppuun? Rakas Jeesus, kiitos tästä päivästä. Kiitos jokaisesta kuuntelijasta ja katsojasta. Kiitos siitä, että me saadaan rukoilla. Me saadaan jutella sun kanssa. Siunaa meidän huominen päivä. Aamen. Aamen.